kaikissa osissa. Oh!
ajattelee, että Jeesus kärsii vielä enemmän. Voi sitä Jeesusta. Tänään se kärsii ristipuussa. Ja nyt voi kaatua, että tämän keskustelun kuisen, kun vastaan jos minä
kuoleman takaisessa maassa. Sokeutuu. Ne eksyy toisistaan. Niiden jalat hiertyy verille kuolemanlaakson hiilimurskassa. Yksi tipu on harhaillut kaikkein pisimmälle. Se kuulee jotain ääntä. Se lähtee kulkemaan sitä ääntä kohti pitkään ylämäkeen. Se voi Jeesus roikkuu tolpassa ja valittaa. Se on se ääni. Pääsiäistipu toipuu ja alkaa kävellä kohti loputonta mäenlakea. Askel sattuu. Se on polttanut savesta särkynyttä lasia. Pienen pienet verijäljet piirtyy aavikon halki. Jeesuksen hampaassa on reikä. On miljoonan kilometrin päässä, mutta Jeesus näkee sen vielä. Eikä Jeesus kuole koskaan. Eikä tipu saa koskaan.
huumaantumisesta, alkoholin vaikutuksesta. Humala ilmenee kaikki tällaisena aivotoimintojen heikkenemisenä, niin henkiset toiminnot kuin liikennekin säätelyt. Elimistö sopeutuu alkoholiin ja alkoholin humaluttavat vaikutukset pienenevät. Tämän toleranssin takia roosastikin alkoholia nautinut henkilö saattaa vaikuttaa lähes selvältä ja suoriutuu tehtävästi, jossa vastaavat alkoholimäärän nautinnoilta alkoholin nousumattomat esiteltä eivät onnistu. Krapula on aivoperäinen tila. Kiitos.
lakkasi eilen. Ei mitään vaikka miten puhaltaisi. Mutta minulla on onneksi Erttu. Ulkoilupussi. Erttu ulkoilupussi! Ulkoilupussille on ulkoilu tosi tärkeää ja terveellistä. Mutta ennen ulkoilua on Erttu ruokittava. Voin ruokkia sen lihan paloilla, kanan munilla. Kyllähän vaikka jauhelihakeittokin käy. 2-3 kertaa päivässä ruoka. Juotavaksi vettä, niin paljon kuin on tarvetta. Mehukin käy, mutta ei jatkuvaa mehulitkutusta. Sokeria melko vähän. Maito käy tarvittaessa. Jos et ole halukas ulkoiluttamaan pussiasi, niin ulkoiluta sitä kuitenkin 3-4 kertaa viikossa. Tai voithan sinä käyttää useammankin kerran. Pussisi tykkää kyllä, kun ulkoilutat sitä paljon. Jos pussisi karkaa, niin älä lähde perään kovalla vauhdilla. Huutelemalla voit saada sen takaisin. Jos pussisi on kovin villi, voit pitää sitä talutushihnassa. Talutushihna voi olla vaikka parin metrin pitkä langan pätkä. Pussisi pitää kovasta tuulesta. Anna pussisi olla autioissa paikoissa! Niin pesaise sitä vähän, etteivät bakteerit leviäisi siihen niin helpolla. Pussisi ei välttämättä pidä pesusta, mutta älä anna periksi! Sinä olet, niin, joka sinä olet.
Yeah.
kuussa asuisi Rumi ja Veikko Vennamon näköisiä kuun ihmisiä. Isä astuisi kuun kamaralle ja... Mutta kuun ihmisillä ei olisi suuta millään. Auraa. Ne vaan... Onko maassa rauha?
Herra, minä huudan päivällä ja yöllä sinun edessäsi. Anna minun rukoukseni eteesi tulla. Kallista korvas huutoni puoleen, sillä minun sieluni on surkeutta täynnä ja minun elämäni on juuri liki helvettiä. Minä olen arvattu niiden kaltaiseksi, jotka hautaan menevät. Minä olen niin kuin se mies, jolla ei mistään apua ole. Minä makaan hyljättynä kuolleiden seassa, jotka on haavoitettu, jotka haudassa makaavat. Joita et sinä enää muista, ja jotka kädet on kasvanut. Sinä olet paennut minun alimmaiseen kaivoon, hyveyteen ja syvyyteen. Sinun hirmuisuutesi ahdistaa minua ja pakottaa minua sinun aalloillasi. Sinä eroitat kauas ystäväni minusta. Bye.